tässä videossa näette, kun mä avaan joulukalenterin. Aloitetaan ihan toisesti tästä ikuisuukosta. Ja mikä tämä on? Tämä on se, jota mä toivoin eniten. Hei, oikein! Miksi pitää käyttää saksia? Noin, sit tämmönen. Onks tää jo ori? Tai no, ori. Mut täällä voi varmaan antaa nimiehdotuksia, jos tää tulee ehdottomasti tallialueelle. Ja tästä mä annan arvosanaksi vaikkapa 5/5. Joo, moi!